Tervetuloa Matikkavelhon YouTube-kanavalle. Mun nimi on Markus Lehto ja mä olen täällä Helsingin yliopiston haisevissa kellaritiloissa tämän Mark-nimisen possun kanssa sekä tietysti, matemaatikot on välillä vähän nörttejä, näinhän se on. Sä katsot toisen asteen yhtälöstä videota numero 2. Tässä meillä on tää toisen asteen yhtälön perusmuoto ja tässä meillä on se ratkaisukaava. Mistä se johtuu, että tämä ratkaisukaava tosiaan ratkaisee meille tämän x-arvon? Oletko ikinä kysynyt sitä? Johtuuko se kenties siitä, että Albert Einstein on tullut ja vierassut ton kaavan ulos ja sanonut ihmisille, että tässä se nyt on. Sitä ei saa kyseenalaistaa. Ei. Matematiikassa saa aina kysyä miksi, ja matematiikassa saa aina kyseenalaistaa ihan kaiken. Eli tämän videon aiheena on toisen asteen ratkaisukaavan johtaminen. Tämä on itse asiassa ollut YO-kirjoituksissa 80-luvulla, ja mä henkilökohtaisesti veikkaan, että tämä kauhean monella ei mennyt oikein, koska tämä on vähän sellainen, että tämä vaatii sellaisia telepaattisia kykyjä. Eli miten tämä homma hoidetaan kotiin? Mun strategia tänään on ottaa tämä yhtälö ja lähteä muokkaa sitä ja toivoa, että mä lopulta pääsen tähän muotoon. Silloin mä oon todistanut, että tämä todella on tämän ratkaisukaava. Eiköhän tää aukea meille molemmille, kun lähdetään katsomaan, miten tää menee. Eli me huomataan, että täällä yhtälön oikealla puolella on 0, ja lisäksi täällä ei ole mitään neliöjuuria. No se auttaa meitä. Eli mekin halutaan jollain tavalla näistä neliöjuurista eroon, ja me halutaan muokkaa tätä yhtälöä sillä tavalla, että kaikki kaama on yhtälön vasemmalla puolella, ja toisella puolella on 0. No katsotaan, miten tämä onnistuu. Tässä on osoittaja ja nimittäjä. Yksi hyvä keino muistaa se on, että osoittaja, nenä, nimittäjä. Jos yhtälössä on siellä nimittäjässä jotain kamaa, niin kuin täällä, niin se on mulle vähän sellainen epämukava juttu. Jos me kerrotaan yhtälön molemmat puolet 2a, me päästään tästä eroon. Ja me todella voidaan tehdä se, koska määritelmän mukaan a on eri suuri kuin 0. Eli lähdetään siitä liikkeelle. Okei, no tämä ei ihan vielä ei ole siinä muodossa, mihin me halutaan päästä, mutta me ollaan nyt otettu yksi askel eteenpäin. No seuraavaksi siirretään toi b vielä tänne toiselle puolelle, ja se onnistuu lisäämällä yhtälön molemmille puolille vakiotermi b. Meidän sotasuunnitelmaanhan kuului, että pääsisi noista neliöjuurista eroon. Mikäs voisi olla sellainen seuraava välivaihe, että tästä otuksesta tosta pääsisi eroon? Mitä meidän pitäisi tehdä? Aivan oikein. Korotetaan yhtälön molemmat puolet toiseen potenssiin. Okei, eli mitäs tässä oikein tapahtui? Tänne ympärille tuli sulut ja tonne ilmestyi 2. No siinä ei mitään ihmeellistä ole, mutta tämä toinen puoli saattaa olla haastavampi. Ensinnäkin meillä on tämä miinus hävinnyt. Miksi täällä ei enää ole miinusta edessä? Mietitään vaikka lukua -3. -3 potenssiin 2. Eli -3 kertaa -3. Siitä tulee +9. Eli negatiivinen luku kerrottuna itsellään tuottaa positiivisen luvun. Ja tämä sama ilmiö toteutuu tässä näin. Ja sen lisäksi meillä on myös nämä neliöjuuret hävinnyt. Okei. No mitäs tähän seuraavaksi? Meillä on 2 vaihtoehtoa, miten tästä voisi jatkaa. Me voitaisiin joko avata nämä sulut, mikä kuulostaa ihan hyvälle, tai me voitaisiin siirtää kaikki kama tuolta yhtälön oikealta puolelta vasemmalle puolelle, koska onhan tässä meidän lopullisessa päämäärässä, mihin me halutaan, niin siellä on ainoastaan 0 täällä toisella puolella. No, kumpi otetaan eka? Arpakone sanoi, että me poistetaan nämä sulut, eli lähdetään siitä liikenteeseen. Tähän väliin on hyvä muistuttaa, että jos meillä on tämän näköinen kaveri, meillä on vaikka x plus y toiseen, niin tämähän ratkaistaan tällä tavalla. X toiseen plus 2x y plus y toiseen. Toi kaava löytyy mallista ja tällä mennään eteenpäin. Tätä sovelletaan tohon noin. Okei, eli seuraavaksi lähdetään avaa sulkuja. Okei, eli paljon se on 2ax toiseen? No sehän on tietysti 4a toiseen x toiseen. Okei, seuraava termi on 4a x b. Ja viimeinen termi on b toiseen. Okei, eli uusimmassa välivaiheessa me ainoastaan avattiin nämä sulut. Yhtälön oikealle puolelle ei tehty mitään. Okei, no mitäs voisi tehdä seuraavaksi?
Yksi sellainen hyödyllinen asia huomataan, että yhtälön molemmilta puolilta löytyy b toiseen. No ne on siinä vähän turhaa ja ne voi poistaa. Matematiikassa yksinkertaisuus on aina valttia. Okei, eli jos me vähennetään yhtälön molemmilta puolilta b toiseen, niin noihan vaan hävii tosta. Eli ne voi pyyhkiä pois. Okei, saatiin tähän vähän selkeyttä. No seuraavaksi mitä tähän, tällainen pikku välivaihe on, että lisätään yhtälön molemmille puolille 4ac. Eli tänne tulee 0 ja tänne summataan tää. Okei, no nyt meidän yhtälön oikea puoli ainakin näyttää sillä, millä sen pitääkin. Koska täällä lopullisessa versiossa siellä tosiaan on ainoastaan 0. Me ollaan melkein maalissa. Meillä on 3 termiä. Ja jokaisessa termissä on yhteinen osa. Nimittäin tämä 4a. Se löytyy jokaisesta. Ja sen takia me voidaan ottaa yhteinen tekijä. Okei. No hei, tämähän näyttää hyvällä. Nyt meillä on tuolla suluissa se juttu, mitä me halutaankin. Eli mitä tapahtuu, jos me jaetaan yhtälön molemmat puolet 4a, mikä me voidaan tehdä, koska a on aina eri suuri kuin 0. Okei, no 0 jaettuna 4a, no se on 0, sillä ei tapahdu mitään. Jos yhtälön vasemman puolen jakaa luvulla 4a, niin ne supistuu pois, nämä 4a. Eli ne voi tosta pyyhkiä veksi. Ja kappas, mehän päästiin maaliin. Siinähän meillä on ax. Kato, sieltä puuttuu toiseen. Nyt voi sanoa uudelleen, kappas, mehän päästiin maaliin. Siinä meillä on ax toiseen plus bx plus c on yhtä kuin 0. Ja mistä me lähdettiin liikenteeseen, niin oli tämä ratkaisukaava. Eli me lähdettiin muokkaamaan ratkaisukaavaa yksi pieni askel kerrallaan. Me lopulta päästiin toisen asteen yhtälön normaalimuotoon. Ja tämän päättelyketjun avulla voidaan sanoa, että nämä kaksi yhtälöä ovat ekvivalentit. Tämä merkki tässä tarkoittaa juurikin sitä. Se on harmi, kun tästä ei puhuta lukiossa. Mä todella tykkään siitä. Vähän niin kuin elämässä. Sä usein näet niin kuin seuraavan askeleen selkeästi, mitä sun pitää tehdä. Mutta sä kuitenkin yrität aina hyppää sinne 10. Matikassa on sama juttu. Jos sä todistuksessa sieltä, missä sä lähdet liikenteeseen, koetat suoraan mennä sinne päämäärään, se tuntuu useimmiten mahdottomalle ja sille, että niin kuin joku juttu palaa täällä puhki ja yleensä ei niin kuin tajua yhtään, mitä tässä tapahtuu. Mutta matikassa kannattaa aina lähteä silleen yksi askel kerrallaan tekemään. Sä yleensä aina tiedät sen seuraavan jutun, mitä pitää tehdä. Tässäkin niin jokainen askel, mikä me tehtiin, oli enemmän tai vähemmän yksinkertainen. Ja lopulta me päästiin meidän haluttuun lopputulokseen. Hei, kiitos kun katsoit videon loppuun. Käy tsekkaa mun nettisivut matikkavelho.fi. Sieltä on mahdollisuus saada erittäin kilpailukykyistä matematiikan yksityisopetusta Suur-Helsingin alueella. Kiitos katselemisesta. Ciao, adios.